Perkelee, mihinkä se tipahti? Sytkäri nimittäin tipahti jonnekin. Vittu nyt. Minnekä se meni? No sinnehän se meni, vittu lahkeeseen tipahti. Mulla on tuossa taskussa reikä. Reikä, niin. Mulla on kulliana. Tai niinku, niin no emme enempä jaksa se. Ei siitä sen enempää. No niin. Lalalalalala. Tästä se vlogi alkaa. Lalalalalala. Kylläpä laulattaa. Lalalalalala. Lalalalalala. Joo, se oli nyt tämä vlogin aloitusintro. Minun omalla suulla tekemä. Käveleks sitten? Tässä vähän kävelee ja rupaatella. Mullehän tullut sitten tuossa niin... Semmosia voitais sanoa alakkuun, niin tullut sitten testi. Kaikuluotto. Deeper kaikuluotto. Elikkä siinähän on siinä deeperissä semmonen pallo, mikä ottaa sen kaiken informaation, kautta vettä. Laitetaan virvelin kiinni tai vennessä narrun tai mihinkä laitetaankin, mutta vettä kautta. Ja se pallo vaikka... Antaa tulla. Niin heitetään vaikka nyt sinne jokke. Tai vaikka tuohon nyt, tuossahan se on nyt se, mikä männöi tuo lahukka tuohon. Tästä talon sivulta näen tuonne. Ja tuossahan nyt on sanottu, että tuossa syveni. Myönnä kautta se pallo tuonne. Ja myönnähän sitten kaikki informaatio. Mitenkä syvyä siinä on? Minkälaista pohjia? Onko siinä monttuja? Onko sillä kasvusto? Veden lämpötila? Onko kaloja? Minkä kokoisia kaloja? Ne antaa kaiken informaatio. Semmoista pitää sitten testailemaan. Ja samaa tuo joki, missä niitä kuhia on, niin sieltä katsotaan kaikki informaatio ja missä ne on ne kuhat, missä ne pyörii siinä tarkalle. Ja sitten tullut semmosia erilaisia vieheitä, testi. Ja siitä tullut aika paljon sitten semmoista testivideota kalastukseen liittyen. Ja ei siinä mitään. Niitä tutkitaan sitten ja näin nikkästi. Ja. Sitähän joku sanoi, kun minä katsoin ajeli silloin aatolla, että tietää nyt tänne tullaan porukkata, niin no, sanotaan nyt näin, että ei ne tänne tule. Tänne tulee, vaikka ne tietää. Kyllähän ne runnilla tietää porukka, missä minä asun tämmöisessä pikku, mutta ne ei ole se tiellä kuin niinku kaupungissa, että ne ei tänne piholle tule ja se on tiellä vähän eri asia nyt kuin kaupungissa, niin kaupungissahan sinä voit tulla kerrostaloalueelle pihan pyörimään. Mutta sitten jos sinä tänne tulet, tänne pihan pyörimään, niin se asian luonne muuttuu pikkusen. Että tämä kun ei ole sitten mitään yleistä aluetta. Ja pitää olla ihan saatanan tyhmä. Siinä pitää olla niin tyhmä, että sille ei ole ennen sanonut, jos tänne tullaan. Ikkunoihin taas. Hei Bruno! Läpä mene sinne. Tule tänne! Tule! Tule, tule! Bruno on aina mukana. Se on aina vartioimassa. Mutta ei se karkko mihinkään. Se vaan aina tässä ympärillä pyörii ja vartioi. Niin. Tosiaan semmoset tullut testiin ja mielenkiinnolla katsotaan sitten. Käypään tutkimassa. Tutittaan paikkoja. Hännikkä. Ja siihen minun piti vastata, kun joku sanoi, että tie kalastuskanava erikseen. En minä tiedä mitään kalastuskanavaa. Että tämähän se on Tässähän ne näkyy, niin kuin, sehän se idea on, että näkyy ne touhut, mitä minä tien tiellä. Niin kyllä ne samalla kanavalla kaikki on, että ei niitä ruveta erittelemään. Kalastusvideotahan nyt kalastuspottu kalastaa nimellä, mutta eihän se nyt se aihe sinällä, että nyt tässä kalastushommia tullut pitkälle syksyyn asti kuule.
ihan pitkälle ja sitten lakkaa talvi ja sitten ruvetaan pilikimmään. Että ei niin sitten muutu, että se on minun harrastus, mistä minä tykkään, niin luonnollisesti, niin niitä silloin sen aiheisia juttuja tehdään. Ja jos ne ei ottaa miellytä, sehän on hyvin yksinkertaisesti, niin niitä ei tarvitse kahtoa, tästä voi mennä tuosta stillomaan ja ottaa Ylen kanavata, se on niin helppo. Ja vaihtuvuus on, kato kun se on koko ajan YouTubessa ihmiset, niin se vaihtuvuus on kova. Nythän on tullut hirveästi niitä kalastus. Ruunnut tulemaan porukkata. Siinä on huomannut tilaisa se, että siihen, niin kuin, nyt kun kalastusvideot on ruvettu tekemään, niin siihen on tullut semmoinen piikki. On porukka tarvinnut tulemaan sisään. Kiitos kaikille uusille tilaille. Mä otan tähän väliin. Se johtuu just siitä, koska sitä tulloo sitä porukkata, ketä ne kiinnostaa. Sitten siitä saattaa lähteä porukkata, mutta se on se vaihtuvuus, se on aina. Aina jos sinä teet uutta juttua, niin tulloa porukkata, ketkä tykkää, lähtöä porukkata, ketkä ei tykkää, sitten osaa jääpi ja plää plää plää. Näin se homma eteen. Mutta minä en niistä välitä mitään, koska se on semmoista, minä vaan tien sitä omaa juttua. Olipa mielipiteet mitä tahansa, niin minä vaan teen sitä mitä minä teen. Koska en minä voi muutakaan tehdä. Tässä pikku aamukävely luonnon helmassa. Otettapa nyt arvio. Otettapa nyt voi heittää semmoista arviota ihmiset, että kuinka syvää tuossa on. Tuolla. Tuossa lahukassa joki tulloo talon vierusta tänne ja tiellä on tämmönen lahukka. Kuinka syvää tuossa on? Myös onhan sitten tarkka informaatio sillä diipperillä siitä. Tai heitettä. Jotkut on sanonut, että siinä on 10 metriä, 12 metriä. Paljonko on sinun arviosi? Paljonko, kuinka syvää noin pienessä lahukassa voipi olla? Ja sitten se deeper kertoo meille loppujen lopuksi oikein vastauksen. Arviot loppuu siihen, arvoitukset. Nähdään sitten, sehän ei tullut niin kuin kännykkään sitten se informaatio. Siihen laitetaan se sovellus ja kännykkään tullut kaikki tieto. Näin nikkästi. Se on ihan mielenkiintoinen systeemi. Ja sekin on just hauska, minusta mukavin, niin kun se suola on just tässä, kun sinä tiet jotta juttua, tämmöistä tiet, niin siinä suopi just, voit suoha, niin kuin tässäkin tapauksessa, niin suop testi erilaisia juttuja, mitkä niin kuin kiinnostaa. Kyllähän mulle lähetettäisiin vaikka mitä, tai on oltu lähettämässäkin vaikka mitä, mutta kun en minä semmoisia vehkeitä ota testiä, mitkä minua ei kiinnosta. Jotta saatana tupperware. Mulla on kaikkea semmosia ruoka-asti, josta lähti, jotta vitun tupperware, jotta paskaa. Niin semmosiakin on tullut. Mutta en minä semmosia voi ottaa, millä minä en tiedä hevon vittua. Mitä minä ei ole jollain tupperware-asti, jolla tien paskan siihen. Ja mitton, paljonko se kestää, paljonko se on se tilavuus siinä. Ei semmosia voi ottaa, mitkä ei kiinnosta. Semmosia vehkeitä voi aina ottaa, mitkä kiinnostaa. No, siinähän tullaan tuossa, että sekkihän aiheuttaa sorraa joidenkin persekannikossa, jos sinä saat jonkun vehkeen testi. Sekki aiheuttaa jollekin lapiollisen hiekkaa pylly. Miksi sinä otat? En tiedä, miksi tuo koivu on tuossa. Miksi sen takana on vittu pikkuinen ukko, joka työnti äsken porkkanan persissä. No niin, lopetellaan nämä tähän. Tässä 9 minuuttia tuli jo vittu tekstiä suusta, niin en myös muista, mistä on puhunut. Mistähän minä on puhunut? Vittu, kun en muista. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin ja katsellaan taas sitten ensi videossa uusia juttuja ja näin poispäin. Hei hei!